Mä vedän vaan tiukalla siihen ja... Nosta vaan vapaa pystyy. Ylös. Ui, se on hyvä kokoinen harri. Herranen aika, sä katso 40 senttinen. No niin, hyvä. Kyllä se oli se sun harri uisti. Harjus uisti. Mä sanoin, että ykköstykki. Noin. Oho. Olis niinku virallinen koko. Ototapa. Onko se vähän lyhyen? Otapa. Ototapa. Muistat sulla vuosikausi saaneen kallaan, mistä on päässyt Kemijärven rannasta. 42 senttiä. 43 senttiä. Pannaan takaisin. Joo, takaisin. Sinne meni.